Sisurent.com. Vuokraappa itse. No niin, tänään sitten selvitetään, että mikä tuo vuokrauspalvelu Sisurent oikein on. Sieltähän meillä löytyy heti Sisurent. Ja vuokrattavaakin on. Heti näkyy noita mahdollisia vuokrattavia. Täältä voitaisiin suoraan sitten mennä tuonne vuokraussivulle. Mutta mennäänpä ensin tuonne kotisivulle. Tästä vielä, että täällä näkyy tämmöinen Sisurent Oy, niin tää on joku ihan muu firma. Tää on sattunut olleen sama nimi. Tää firma on lopettanut jo toimintansa. Ja täältä voi laittaa, että salli sijainti. Jolloin me saadaan paremmin nähdä, että kuinka kaukana nämä on meistä näin nämä vuokrattavat esineet. Eli nyt sinne tuli näkyviin 0 kilometrin päässä, että on tässä ihan vieressä. Nämäkin pitäisi olla kyllä vieressä, se ihan tarkka tuo. No sitten Bosch, Poravasaara olisi tulla melkein 600 kilometrin päässä. Samoin tommonen Rinkka. Tekstiilipesuri olisi 5 kilometrin päässä suurin piirtein. Tälle pystyy myös järjestämään tuo mukaan, että kuinka kaukana on mikäkin esine. No niin, tässä voisi tosiaan hakea nyt jotain vuokrauskohdetta. Tässä olisi hyvä, kun tässä olisi alussakin semmoinen nappula, mistä saisi tietoa ylipäätään tästä palvelusta. Pitää nyt sitten kelata tänne sivun alalaitaan. Täällä on tämmöinen, miten tämä toimii. Taisi hyvä nostaa tonne vähän ylemmäksi. No niin, sitten miten tämä toimii vuokraajan näkökulmasta. Eli turvallinen, innovatiivinen ja käyttäjäystävällinen alusta vuokraamiseen. Tarvitset sitten erikoistyökalua kodin askareissasi tai hilavitkutinta viikonloppua piristymään, niin olet oikeassa paikassa. Kaikki esineet, joita et itse omista tai ei ole mukanasi, voit vuokrata. Sisurent palvelee sinua. Ja ensimmäinen kohta. Löydä esine, jonka tarvitset. Vertaile hintoja, etäisyyksiä, eli mä näytän siellä etusivulla näkyy ne etäisyydet myös. Että tietää, että sitä voi laittaa myös hakuehdokset, jos vaikka Oulusta hakee. Haluaa Oulusta vaan hakea sen esineen vuokralle, niin katsotaan tarkemmin sitä hakutyökalua sitten. Ja yhteisön arviota, jotta voit löytää omistajan, joka sopii sinulle parhaiten. Jos sinulla on erikoistarpeita, niin lähetä viesti tai tarjouspyyntöjä. Kakkoskohta. Sopikaa käytännön asioista. Ole niin yksityiskohtainen kuin pystyt, että omistaja voi tarjota sinulle vuokrauskokemuksen, mitä odotat. Sopikaa, haetko esineen vai tuodaanko se sinulle. Jos kyseessä on arvokkaampi vuokrattava, voitte hyödyntää vuokrauksessa Sisurentin vuokrasopimuspohjaa. Maksusi pidetään turvassa, kunnes esine on palautettu. 3. Hallitse vuokraustapahtuma. Viestitelkää Sisurentin sisäänrakennetussa chat-järjestelmässä. Sopikaa tarkemmin esineen haku- tai tuonti- ja aikataulut. 4. Palauta vuokraamasi esine. Kun palautat esineen, voit merkitä tilauksen valmiiksi. Me pidämme huolen, että omistaja saa maksun. Auta yhteisöä jättämällä palautetta omistajasta. Miten vuokraaminen sujui. Siitä voi sitten mennä aloita vuokrattavien esineiden etsiminen.
Ja ei olisi pakko luoda tiliä. Voitaisiin kyllä hakea niitä ennen tililuontia. Esimerkiksi täältä hain nappulalla. Luodaan nyt se tili. Keksitään tänne joku käyttäjänimi. Joo, se valitti, että se on jo olemassa. Sitten salasana keksitään. Tähän sitten oikea puhelinnumero. Tää laittaa oikea. Koska sitä kautta myös sitten vahvistetaan se tili. Ja olisi voitu myös yhdistää Facebookilla, Googlella tai Twitterillä, mutta luotiin nyt alusta asti tämä tili. Laitetaan valokuva tonne omaa pärstä näkyviin, niin se on vähän semmoinen tuttavallisempi sen jälkeen sitten. Eli se onnistuu tätä profiili ja asetukset. Itse asiassa tänne, tai julkisessa profiilissakin olisi voinut asettaa, mutta tänne meidän pitää laittaa myös meidän koko nimi näkyviin. Ja sitten osoitehan ehdottomasti kannattaa myös laittaa. Tallennetaan muutokset. Noin. Ja sitten tosiaan vielä se naama täältä näkyviin. Noin. Näyttäisi vaikka tommonen. No, kiinnostaisi pelailla tässä ensi viikonloppuna. Katsotaanpa pleikkarilla. Vanha nostalginen konsoli. Sieltähän näytti heti löytyä. Ja ihan vieressäkin 15 € päivävuokra. Katsotaanpa minkälainen vehe. Näköjään toinen on alkuperäinen ohjo ja toinen ei. Ja sieltähän löytyy pelejä. Näköjään 8 peliä. Tuo joku demodiski. Ahaa, pelit valitaan vielä erikseen. No, mä käyn noutaan tuon, niin ei tarvitse kilometrikorvasta. Eli tää tulisi siihen, jos mulle tuotas kotipihaan tuo konsoli. No 5 peliä voisi olla aika hyvä ja pariksi päiväksi ensi viikon lopulle. Mulle riittäisi 1 päivä, niin otan sitä 1 päivä ja sitten tuosta vuokraa. No sitten valittaisiin verkkopankki. Ja siinä on sitten lasku maksettavaksi. No niin. Me voitais soittaakin suoraan, mutta lähetetäänpä viestiä. Tää sisäinen chat-moduuli toimii kanssa tosi hyvin, kätevä systeemi. Ja nyt sitten vaan painetaan lähetä. No niin. Nythän mä oon palauttanut sen, niin tää asia on selvä. Voin ihan merkitä tämä vuokraustapahtuma meidän osalta, että se on ohi. Klikataan merkitse tehdyksi. No, tämähän meni tosi hyvin.
tämä arvio menemään. No niin, tämä irtaimen esineen vuokrasopimus on siis tämmöinen, että tämä on niin sopimuspohja, jonka saa käyttöön sisurentin kautta halutessaan. Ja tänne vuokranantaja, tänne tulisi niin omistajan tiedot. Ja tuohon sitten Y-tunnus, jos onkin yritysvuokraajana. Sitten vuokraajan tiedot ja sitten vuokrauskohteen tiedot. Ja sitten tämmöinen perustiedot. Vuokra-aika määrätään siinä sitten. Tähän laitetaan sitten kelloaika ja tuonne päivämäärä. No sitten vuokrahinta, jos käyttäisiin postitoimitusta, kilometrikorvaus, jos toimitetaan paikalle. Sitten yhteensä tuo vuokran kokonaiskustannus. Ja vuokramaksutili, mehän syötettiin se tuossa, niin sisurent-palvelu syötetään ja sinne sitten tilitetään palvelumaksujen perimisen jälkeen vuokra sekä kaikki erilliskorvaukset. Ja vuokrahinta on se, mikä on sovittu, sitä ei voida muuttamaan kesken vuokrausta tähän sopimuspohjan mukaan. No muut ehdot sitten. Vuokralaisen tulee huolehtia vuokrattavasta kohteesta huolellisesti. Vuokralainen on vastuussa aiheutuneista tavanomaisen kulumisen ylittävien jälkien poistamisesta. Toiselle vuokrattu irtaimisto ei ole vuokranantajan irtaimistovakuutuksen piirissä, vaan sitä koskee vuokraajan mahdollinen vakuutus. Kotivakuutukseen sisältyy irtaimisto yleensä muutamaan 1000 euroon asti. Arvokkaamman esineen voi myös vakuuttaa erikseen. Esinevakuutusten kohdalla ei ole merkitystä sillä, kuka vakuutuksen on ottanut. Ratkaiseva on se, onko kyseisellä esineellä olemassa vakuutus, joka korvaa vahingon. Vakuutusturva voi myös täydentää erillisellä oikeusturvavakuutuksella, sillä kotivakuutuksen sisältyvä yksityishenkilön oikeusturva ei kata ansiotoimintaan liittyviä riitatilanteita. Tällaisen lisävakuutuksen vuosihinta on muutaman 10 euron luokkaa. No, eli käytännössä tämmöisen erillisvakuutuksen voi ottaa, jos on joku arvokkaampi tavara, mitä vuokraa. Niin Sisurent suosittelee kyllä, että siihen sitten erillinen vakuutus. Sitten on päiväys ja allekirjoitus. Sisurent.com. Vuokrappa itse.